mennä taas pellolle talsimä korsien keskelle itkemä. Kun mä kyyhötän keskellä heinää, niin kukaan ei näe ja saan rauhassa sääliä itseään. Murtua murheihinsa suuria sääliä itseään. Viskon lyhteitä sinne ja tänne näin. Oi ja potkasen variksen pelätintä päin ja työnnän sen kumoon. Seison pellon laidalla, pyöräni nojailee aidalla. Katon seipätä, josta mä heittelin heinät pois. Oi, täytyy joskus ne paikkailla, vielä hetken halun aikailla. Vuodattaa mustia kyyneleitä, tuntea tuskia, miettiä niitä. Oi ja haikailla, yksin kattelen taivaita. Kun mä hengitän tuskasta ilmaani, silmissä kyyneleitä ja heinäpölyä, niin mä äkkiä aivastan. Niin se alkaa vähän naurattaa. Koma. Ja viedään sut Herobles-nimiselle matkalle. Se matka ilmestyy saataville vasta kohta. Se on matka meihin. Siihen. Se tulee meidän sisältä oman näköistä musiikkia. Me tehdään räppiä, mutta mä en koe itteeni miksikään räppimässä asuvaksi räppäriksi, joka puolustaa räppiuskottavuutta. Sen takia sä voit, kun mä luulen, että räpillä voi olla annettavaa sulle, olit sä sit räppäri tai et räppäri. Pitää, mutta tää on mega kivaa. Tää on sielu, hengen ja ruumiin terapia. Aika herää uuteen aamuun. Niin kuin katastrofileffoissa kattoo, kun ne rakennukset kaatuu. Niin et pöly vaan lentää, mut se on kaoottista kauhua, vaan taivaallisen rauhaisaa ja hellää. Ei se oo rauniot, mitä mä näen, vaan jotain äärimmäisen kaunista ja selvää. Yes. Freesia musiikkia toivottavasti. Se mitä me pyritään on, ettei tää olisi minkään muun näköistä musiikkia, vaan meidän näköistä musiikkia, missä soundaisin mä, missä soundais totta kai Jesai. Puhun pahoista taikeista, päästä ihmiset paineista, tekemällä arkielämästä yhä laimeempaa. Siinä onkin kerrassaan aihetta suruun, kun puran kaiketa suhun. Laita huppu täytä jäätä, hyvästiksi kätele, heitä säkin olla leijä, lähde kävele. Kun huulin niin kuivin ja rohtunein eteesi saavun ja nimesi huutamaan jää.
biisissä mennään iso skaalaa vuoristorataa kesästä talveen. Siellä saadaan sellaiset syksyiset pimeät illat ja siellä saadaan sellaiset kesäiset onnenhetket. Ja ehkä ne pystyy antaa kaikki jotain. Lapsin, Jumalan lapsin, pysytään lapsin, Jumalan lapsin, pysytään lapsin, Jumalan lapsin, pysytään lapsin, Jumalan lapsin. Aina uus päivä, mut edelleen sama ilme. Haluun pysyä freshinä niinku rostivirve. Ja net vuosien hiertää meitä rakoilemme. Ikä ja pituus alkas kakkosel. Ei poistu pikkupoika virne, enkä pelkää kasvaa tai katso kauas. Jos vanhana tuut mua vastaan, toivon et osataan vieläkin nauraa ku lapsina. Mut sen ei tarvita. Mitä teet sun kuorella, koska huomenna voit olla dead. Niin monesti halusin olla mitä en oo. Todellisuuden edessä pitää verho. En tiedä kenen lippua kantaa tai kenen joukossa seisoo. Oli lammassuuden vaatteissa, pystyt näkemään sen katseesta. Joo, punainen tukka on vaihtunut videolta erilaiseen tukkaan johtuen armeijasta, jossa tällä hetkellä on. Mitä sillä sinä olet vierellä? Mun elämä on sisäpiiri vitsi. Kuulemma hauska, mut kuka ei kerro mulle miksi. Mis kohtaa muka piti nauraa. Silloin kun tiputin se hauraan. Käsissäni ollen kauneuden. Ja se hajos ihan palasiksi. Ja mä itkin ja itkin. Ja vasta siinä särkyneiden sirpaleiden ääreen tajus sinne kristalliin. Mulla oli punainen tukka sen takia juhlistamassa armeijan menemistä. Mä oon Vashe, 19. Mä oon Vashe, 20-vuotias perus noku. Silti yks KKK tekis ihan jepa, kuppi kuuman kahvi, ei tarvi mitään sekaan. Väsä pientä aamupala, laita mun hedelmäisen luupilata. Messi vähän truuti, M-audio, koktaili, smoothie ja seka vähän flowta ja pari sanaa. Jos sä kuulet tän, niin vie sanomaa Jesasta ja Vasesta. Pitäis ehkä sanoa toisinpäin. Vie sanomaa Vasesta ja Jesasta. Korjaan! Vie sanomaa Vasesta ja Jesasta myös eteenpäin muille. Me ollaan aloittamassa tätä aika tyhjästä. Joten jos sä tykkäät tästä musiikista, mikä soi taustalla, niin näytä sitä myös muille. Tuu meidän Facebook-sivuille tykkäämään, kuulemaan lisää. Kohti ilmestyy sampleri, kohti ilmestyy levy. Kohti ilmestyy. Ilme. Styy. Rise from the dead, rise from the dead, rise from the dead, rise from the dead. Kiitti kaikes herran, mitä duunat, mitä annat. Suunnitelmat opetuksesta taivallisesta taivanlahjasta. Kiitti kaikes herran, mitä saa, mitä näen, mitä tunne, mitä lois. Miksi lot ja mitä koen. Pakko sanoa, yksi asia on. Moi, mä oon Jesa. Entinen G-Lokki. Nykyinen floppi. No ei. Mut ei vieläkään Yritys on status, johon pyrin nyt. Mut joka saa mun unelmat sortuu niinku huono yritys. Kaikki mitä ite aikaan saan, pyrkimyksenä parhaimpaan. En millään yllä varpailla pohkeet pinkeenä taivasta. Ja se kaatuu niinku Baabeli. Koko satu saakeli, vaik se saatettiin vaivalla pystyy. Ja se Joo, eli meidän tarkoitus on niinku saada paljon rahaa. Ja mainetta ja totta kai
päästä Suomen sinkkulistaan tai mikä levylistan tai mikä ikinä lista onkaan, niin ykköseksi. No ei sentään, ei. Meidän tehtävä, tai tämän levyn niin tarkoitus on enemmänkin saada kuuntelijaa miettimään. Saada kuuntelijaa pysähtymään kaikesta hälinästä, mitä tapahtuu maailmassa ja mitä tapahtuu jokaisen elämässä. Toivon, että tämä voisi olla semmoinen hyvä ruoka, mitä syödään ja mistä saa semmoista täytettä ja silleen niinku maistuisi hyvälle ja voisi olla tyytyväinen ja eikä se väärin ole, jos se vähän kirpaseekin. Joskus katso maailmaa, kuolisin se yllä. Jyskytä verisillä, ristysillä hajalle kaikki ne ajatukset, jotka saa mut tuntea pahalle ja uhkaa kaataa vaivalla pystytetyt pylvään. Halun yltää ylös, mä oon harvinaisen vahva, halveksi niitä, jotka ei What it do? Jepa, olisiko se siinä? Hei, terveiset vielä kaikille. Peace. Shalom. Et näkee miten taivaalla on kirkasta. Joskus sanat ei riitä siihen mitä haluaa.